3 minuuttia kohta jäljellä. Kaikki kannustamaan. Markku Saari, suomalaista gladiaattoria! Sekunneilla, metreillä, maailmanennätys on tulossa, sitä ei kukaan vie pois Markulta. Eikä tule vähän aikaa viemäänkään. Tulkaa ihmeessä kannustamaan ja kokemaan ja näkemään ainoa. Mä painan Markku, mennä painan. Tää tulee monta kertaa aikaa kokemaan. Markku! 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 Markku, se on nyt 7 vuorokauden huikea urakka takana. Northvoss onnittelee maailmanennätysmiestä ja kärkeen heti tuttu kysymys, miltä nyt tuntuu? No aivan huikulta tuntuu nyt. Mieli on ollut koko viikon, niin se on ollut, voi sanoa, että kun katsoo aika matalalla, mieli on ollut paljon korkeammalla, että aivan huippujuttuja. Ja tuota niin, semmoisia isoja ongelmia ei ole ollut. Niistä kaikista pikkujutuista on selvitty. Mikä oli lopullinen mittari lukema matkan puitteissa? Nyt pitää ruveta vähän laskemaan sitä, että tämä viimeisen vuorokauden saldo, minä katson täältä näin, niin se lisätään sitten tuohon. Mutta taisi olla niin, että Lahdesta lähdit liikkeelle ja tuonne miltei Afrikkaan asti pääsit. Eli 376 kilometriä lisätään 3827. Onneen seurannut sua nämä 7 vuorokautta. Kiitoksia. Ei, vähän yli 5000, kuinka 4500 kilometriä. Se on huikea suoritus. Kuinka paljon sulla unta nyt sitten kerätty koko viikon aikana? No tota niin, 4 viimeiseen vuorokauden aikana ei ole varmaan kertynyt kuin ehkä 3 tuntia unta. Se on mennyt aika hyvästi tämä juttu. Olen minä nukkunut ja rentoutunut tuolla ja ihosta pitänyt hyvää huolta, että ilman sitä hyvää ihohuoltoa, niin tämä homma olisi jo loppunut 2-3 päivää aikaisemmin. Että nyt ne oireet, mitkä tänä päivänä on, niin jos ne olisi tullut 2 päivää aikaisemmin, niin tämä homma olisi pitänyt keskeyttää. Mä selvisin niin pitkään sillä tarkalla huoltohommalla.
Niin, huollosta puheen ollen ja sitten tankkaus tietenkin kiinnostaa Northforcea, koska meidän tuotteet ei tämän, näin kovassa testissä ole ikinä ollut. Ja totta kai kiinnostaa, että miten se tankkaus sujuu sulla, mitä käytit, miltä tuntui. Niin kuin silloin jo eka jutussa sanoin, niin Northforcen tuotteella on tähän hommaan tultu ja koko viikko on, voin sanoa näin, että 95% niin käytetty teidän tuotteita, että se kaikki se pääjuttu, se energia, pitkäkestoinen energia ja tämä suola on tullut teidän tuotteista ja pikkusen on ottanut sitten niin kiinteitä siihen, että kiinteitä ei pysty niin hirveän paljon ottamaan, mutta kuitenkin jotakin täytyy ottaa, niin olen syönyt muutaman banaanin ja muutaman lautasellinen kaurapuuro, että siinä on mun kiinteet jutut, että niillä ei tämä homma olisi onnistunut, että valtavasti kiitoksia teille, teillä on maailman top-tuotteet kysymyksessä ja haluan kyllä niistä sanoa positiivisen sanan, että ne ei tuon parempia ei voi olla, ne toimii. Että esimerkiksi niin koko tämän viikon aikana niin ei ole ollut vatsaongelmia, semmoista pientä oli lauantaina, mutta se meni ohi, että se ei ollut näiden vika. Ja tuotteet on imeytynyt erittäin hyvästi, ei ollut mitään probleemaa siinä ja vatsa on toiminut, että sekin on niin kuin uskomaton asia se, että kuitenkin kun mä oon miettinyt tätä hommaa, että mikä tässä on se juju, niin mä oon sitä mieltä, että kun tuotteet on luonnollisia, niin kuin teidän tuotteet on, niin silloin se menee suoraan siihen soluun se homma ja se energia, mitä sinä muuten joudut käyttämään tässä pyöräilyssä ja muussakin suorituksessa, niin se energia menee siihen oikeeseen ja tuotteesta saatu energia, se menee soluun. Kun synteettisistä aineista valmistettuja tuotteita käytetään, niin elimistön pitää muuttaa sitä ja prosessoida ja se kuluttaa energiaa ja myös sitten niin vatsalaukkua, koska suolisto on toinen tärkein homma pyöräilyssäkin ja muussakin urheilusuorituksissa. No sinä teet huippusuoritusta ja siellä äärirajoilla, miten sä näet, että sopiiko tuotteet kuntoilijoille ihan niin kuin lajista riippumatta? No tämän viikon aikana on tässä käynyt minun ympärillä kymmeniä kavereita kyselemässä, että miten sä tämän jutun teet. Mä oon niille sanonut, kun on omaa taustaa kertonut, että tässä on ollut pyöräilijöitä, hiihtäjiä, kuntosalikävijöitä, niin mä oon sanonut niille sen, mitä minä niin kuin itse mielessä voin sanoa, koska itsekin nostelen puntteja ja touhuan paljon, niin käytän teidän tuotteita. Eli ne toimii myös siellä. Että ei sen tarvitse mikään olla semmoista tämmöistä ekstreemejä ja aivan niin kuin huippua se homma. Ihan tavalliselle kuntoilijalle niin viimeisen päälle hyvät tuotteet. Ja nimenomaan se, mitä mä haluan niin kuin korostaa, että meidän täytyy ruokkia soluja, eikä makuhermoja. Että siinä on mun mielestä niin kuin se juttu, että silloin me saavutetaan isoja asioita, kun me ruokitaan soluja, eikä mennä makuella puuhun. Joo, no urakka on takana, joka on seuraava mielessä. No itse asiassa kyllä, seuraavakin on mielessä, että minua on houkuteltu vähän tuohon kehonrakennuspuolelle ja mä luulen, että seuraava tavoite on siellä, että Masteri SM-kisat. No siellä on sitten strengthi kovassa käytössä. No minä, tiedätkö, se on jo tällä hetkelläkin käytössä, kun puntit kuuluu viitenä päivänä viikossa minun elämään, niin ei se ole tästä eteenkin päin. Se on nimenomaan näin. Vielä kerran jättimäiset onnittelut huikeasta suorituksesta. Minä haluan kiittää sinua ja koko Northforcen porukkoja.